Se musta klipu siinä, niin siinä on kameran kuva. Nöri, YouTubeen. Ei member. Ei member. Voi vittu mikä lammikko täällä on jo. Jätkä on erikoistunut tähän. Ylihelmi vaako. Hei! Kotihelmi asento tässä! Ei siinä mitään! Kuvaako se? Joo, Jyri vittu ottaa omaa vittu. Mikä? Joo vittu. Kato koskaan apu vinnu. Et tori ampua meitä. Ei saa syödä. Et tori ampua. Terve. Sulle tullu tänään! Siinä on vaarallinen mies. On se tuli tuo aivan vähän. Lampi! Jumalauta Lampi! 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 Oikeeseen päin kiertää käy nyt! Tässä lahtana minä menen toiseksi jää perkele. Tuu syliin vaan. Minä tuun syliin. Vittu seko. Hei! Kieli pois! Kieli pois persettä, please! Vittu tota vettä tuloo tuolta saatana. Ihana! Neli seis. Värikulo 102 008.